No, mutta eihän tollasesta mitään tullut. Onneksi sinne oli muuttanut sitten uusi kitaristipoika sinne Ylöjärvelle. Jostain pohjasta tuli. Se piti ruutupaitaa ja soitti kitaraa. Ja pitää nykyäänkin ruutupaitaa jo aika usein ja soittaa edelleen kitaraa, että ei se ole kehittynyt yhtään. Juha Torvinen, ladies and gentlemen. Sitten meillä oli semmonen siellä treenikämpällä semmonen pikkuveli-tyyppinen ratkaisu, joka keitti meille kahvia ja oli roudarina mukana, hääläs mukana, halusi tietysti mukaan. Tosiasiassa oli lahjakas kaveri, mutta eihän kukaan nyt voisi tunnustaa, että pikkuveli on lahjakas. Käy niin kuin Tom Fogertylle CCR:ssä pian. Mutta kyllä se vaan sitten loppujen lopuksi mukaan oli. Ja jotenkin silloin jäänyt kaikkien niidenkin biisien sanat mieleen, joita se ei vielä ollut laulamassakaan. Jotta pyydetään se laulamaan tänne. Martti Syrjö. Vedetään semmonen biisi, joka luultavasti on ensimmäinen Pantsen sanotus, Pantsen sävelmä, johon mä oon tehnyt sanat. Tämmönen ratkaisu. Luultavasti se on jostain 34 vuoden takaa vähintään tääkin. Tää on kotiseutu rakas melkein, nimeltään Pispalaan. Jos Hesan duunista mä tarpeekseni sain. Ja Ruotsissakin kovasti mä töitä hain. Nyt saa kaikki jäädä, mä palaan himaan Pispalaan. Mä palaan Pispalaan. On Pispalan mökki, niin lämmin ja kultainen. Ja ikäläinen
Se ei ollut enää ihan niin nolohetki, niin itse asiassa erinomainen biisi. Sitten me ollaan vaan menty alaspäin Pantsan kanssa. Niin mä sanottajana ja Pantsa säveltäjänä. No, Pantsa on yrittänyt päästä tohon tasoon koko ikänsä ja aika liki on päässyt monta kertaa vai mitä?